Tervetuloa seuraavaan. Ei vitsi peli on. Tää on joku poki randomipeli, mutta tervetuloa seuraamaan mikä tää on. No niin, Venäjä voittaa helposti. Mutta tervetuloa seuraamaan. Ei vitsi, vähän yli. Tätä joulukalenteriluukkuu. Mikäs tää nyt on? 6 ja 7. Eilen ei tullut, koska ei ollut hirveästi aikaa taaskaan kuvata. Ei ole hirveästikin aikaa tätä kuvaamiseen. Niin, sori. Nyt yritän parhaani tehdä. Forttivuoset kohtaan. Et saadaan tää toimimaan. Tuo oli muuten hyvä ja mutkia torjuu. Nyt ei se ole kauan kun mä torjun tämän. Mitä? Ei vieläkään aavistunut tänne oikealle, joten... Vitsit. Me just torjuttiin ne pallon silleen. Älä jaksa! Siis peli! Sä sanoit, että se pitää ylöspäin. Tyhmä peli. Korea me voitetaan helposti kanssa. Eka maali. Mä pelaan nää 3 peliä tähän loppuun. Tai no. Niin. Tän pitäis kestää 20 minuuttia tänne. Tai mä pelaan vielä tän pelin tähän luukkuun. Ja sit mä lopetan. Tai näihin 2 lukkuun. Jes, se ei varmaan. Kato. Mitä? No on kumminkin voittanut. Koska tuli maali. Joo, nähdään ensi lukuissa, moro.